niin nyt ei ilmeisesti mitkään kauhean voittajafiilikset. Ensinnäkin me ollaan kauheasti myöhässä meidän suunnitelmassa aikataulusta ja sitten teidät on siirretty kuulemma toiselle lavalle. Näinkö on? Mitä tapahtuu? Näin on. Tuuli tuli ja vei. Tuuli. Niin. Näin kävi, että vei meidät toiselle lavalle. Minkä takia sitten Tuuli pääsi teidän sijasta tähän näin? Oliko kamojen kanssa jotain? No, sitä ne ainakin meille sanoi, että niillä on 3 rekkalastillista kamoja ja ne ei mauttanut kakkoslavalle. En mä tiedä, onko siinä jotain muuta sitten, mutta näin ne meille ilmoitti. Ei voi mitään. Oletko te itse diggaillut Tuulia ollenkaan? Että ainakaan tähän jälkeen? No, suoraan ei oikeesti ei. Että todella vähän. Kun sulla on kuitenkin tämmöinen hieno ääni, joka pitää nyt pysyä kunnossa ennen keikkaa, niin pääsitkö yhtään nauttimaan bileistä, että vähän ottamaan jotain siideriä tai mitään muuta? Mä karkasin eilen jo ennen 12:30 täältä pois taksilla ihan, että no katsotaan tänä iltana, jos tää enemmän käytän V-itutuksen yli, niin keikan jälkeen voi vaikka muutaman siiderin ottaa. Onks järjestäjät saanut kuulla kunniansa? No ei, ei tässä nyt oikeesti, ei riitä. Kyllä siinä on eroja, ihan voi sanoa maissa, Euroopassa jopa eroja yleisössä, miten reagoit. Mitä etelämmäksi mennään, sitä hullummaksi yleisö muuttuu, se on sitä. Ai kuumemmaksi. Ihan kuumia, espanjalaiset on ihan siellä fiiliksessä. Ne on ihan joo.